Meille on tärkeää osoittaa, että me olemme näiden kolmen luotettavimpana pidetyn ja arvostetuimman luottoluokitusarvioissa sitä huippua. Tämä finanssikriisi, mikä me on eletty, niin se on meidän sukupolven suurin kriisi. Ja tässä liikkeessä yritetään korjata virheitä. Maailmantalous on kaaoksessa jo 6. vuotta. Luottamus on kadonnut niin pankkien kuin valtioidenkin väliltä, vaikka luottoluokittajien rooli on ollut tärkeämpi kuin koskaan. Luottoluokittaminen alkoi 1800-luvulla. Yhdysvaltain rautatieverkkoa rakennettiin kovaa vauhtia, ja rautatieyhtiöt rahoittivat uusia kiskoja yksityisiltä sijoittajilta ottamillaan lainoilla. Sijoittajilla ei ollut tarkkaa kuvaa nopeasti kasvaneista rautatieyhtiöistä, ja tämä tiedon tarve synnytti luottoluokittajat. Yhä edelleen luokittajat tutkivat sijoittajien puolesta lainarahaa haluavien yritysten luottokelpoisuuden. Yritysten lisäksi luokittajat arvioivat yksittäisten arvopapereiden ja kokonaisten valtioiden luottokelpoisuutta. Raha- ja pääomamarkkinoilla tulee aina olemaan niin pitkälle, kun niitä tulee ylipäätään pystyssä pysymään, niin tulee olemaan niitä, jotka haluavat antolainata rahaa ja niitä, jotka haluavat ottolainata rahaa. Ja silloin on kysymys aina sitä luotettavuudesta. Ja jonkun kolmannen ulkopuolisen tahon pitää velallisen puolesta tehdä sitä velallisesta arvioa, että onko se luotettava vai ei. Luokittajat antavat sitä useampia A-kirjaimia, mitä enemmän ne uskovat siihen, että lainanottaja maksaa velkansa takaisin korkoineen. Suomi on ainakin vielä yksi harvoista 3 A:n maista. Se on Suomelle iso saavutus ja sen eteen on tehty iso ponnistus, että Suomi on päässyt sinne 3 A-luokkaan ylipäänsä, että siitä on tullut semmoinen respekteerattu, hyväksi ja luotettavaksi tunnettu luotonottaja kansainvälisessä markkinoilla. On hyvä muistaa, että meidän valtion luotonotto, se valtaosin 80%, mitä se nyt onkaan, on ulkomaista luotonottoa. Että me olemme pieni maa, me olemme perifeerinen maa. Meille se luottoluokitus on semmoisena mainesanana tärkeä. Maailmanmarkkinoilla on 3 suurta, Yhdysvalloista käsin toimivaa luokittajaa. MOT päätti tehdä asiantuntijoiden avulla kolmikolle yksinkertaisen testin selvittääkseen, mikä on luokittajien vastuu kriisistä. Luottoluokituslaitokset. Luottoluokituslaitos. Luokittajia kutsutaan usein luokituslaitoksiksi. MOT:n testin ensimmäinen kysymys kuuluukin, ovatko luokittajat viranomaisia? Se on hyvin ymmärrettävää, että vielä tosiaan varmaan pari vuotta sitten tämä oli hyvinkin yleisesti jaettu käsitys. Vasta tämä finanssikriisi on tuonut laajemmin tietoisuuteen, että nämä on yksityisiä yrityksiä, koska normaalistihan tämän tyyppinen toiminta kuuluu lähes jokaisessa maassa viranomaistoiminnan piiriin. Luottoluokittajien antamat arviot ovat välineitä, joilla viranomaiset seuraavat edelleen esimerkiksi talletuspankkien ja työeläkeyhtiöiden tilannetta. Miksi luokitukset ovat yhä edelleen vähintään puolivirallisia normeja? Koska muuta ei ole. Ja loppujen lopuksi poliittisten päätöksentekijöiden ja myöskin poliittisten päätöksentekijöiden nimittämien instituutioiden on itse asiassa vaikea muodostaa itselleen sitä samaa asemaa, mikä tämmöisillä ulkoisilla luottoluokituslaitoksilla on. Luottoluokittajat ovat tässä tehneet pitkän työn ja hankkineet
sen mystisen uskottavuuden pääoma, joka rahoitusmarkkinoilla on niin tärkeä ja jolla ne pystyvät rahastamaan. Luokittajat ovat yksityisiä yrityksiä, eivät yhteisen hyvän eteen toimivia viranomaisia. Viranomaiset niin Yhdysvalloissa kuin Euroopassakin ovat auttaneet 3 suurta luokitusyritystä valtaamaan hyvät asemat. Lakien ja asetusten turvin Standard & Poor'sin, Moody'sin ja Fitchin yhteenlaskettu markkinaosuus kaikista maailman luokituksista on vakiintunut noin 90%. MOT:n luokittajatestin toinen kysymys koskee luokittajien taloudellista menestystä. Luottoluokittajat hankkivat itselleen referenssejä näistä valtioiden luottoluokituksista. Se varsinainen bisnes syntyy siellä yksityisessä sektorissa. Yksityisillä luottolaitoksien reittauksessa, vakuutusyhtiöiden, pankkien reittauksessa ja myöskin suuryritysten reittauksesta. Kolmikon suurin, eli lehtitalo McGraw-Hilliin kuuluva Standard & Poor's, ilmoitti hiljattain tehneensä viime vuonna $1,7 miljardin liikevaihdolla muhkean $700 miljoonan liikevoiton. Myös Fitch tekee tuhtia voittoa. Moody'sin vahvuutta taas kuvaa se, että maailman tunnetuin sijoittaja Warren Buffett on ostanut itsensä sen suurimmaksi omistajaksi. Luokittajakolmikko tekee paljon rahaa. MOT-testin kakkoskysymyksen vastaus on siis kyllä. Luottoluokitusyritykset auttavat sijoittajia löytämään sopivia sijoituskohteita. Luokittajat ovat maailmantaloudessa tärkeitä portinvartijoita. Kuka niitä valvoo? 3 suuren luokittajan lisäksi on kymmeniä hyvin pieniä luokitusyrityksiä, joiden osuus markkinoilla on jäänyt mitättömäksi. Yhden pienen luokittajan Kroll Bond Ratings-yhtiön pääjohtaja Jules Kroll oli hiljattain kuultavana Yhdysvaltain edustajanhuoneessa, kun siellä pohdittiin luokittajien osuutta talouskaaokseen. The rating agencies wield enormous power. I mean, we see it every day. They're deciding on which countries should be upgraded or downgraded, including our own country. They're doing all sorts of things, and they're doing it without any, in effect, legal responsibility. Luokittajat ovat saaneet toimia varsin vapaasti ilman viranomaisohjausta. Mitä mieltä olette tästä? No kyllähän siinä on ollut virheitä ja juuri esimerkiksi tämän intressiristiriidat, että kun me säädellään nykyisin sitä, millä tavoin palkkioita maksetaan pankeissa, jotta se palkkiojärjestelmä ei johda hillittömään riskinottoon, niin kyllähän tietysti samantyyppisiä käytäntöjä pitää olla myös luottoluokittajissa. Että on menty eteenpäin, mutta tietysti tuskinpa on siirrytty mihinkään täydelliseen hyvään tilanteeseen. Malli ei ole vielä valmis. Kaikkihan nämä elää. Että tämä finanssikriisi, mikä me on eletty, niin se on meidän sukupolven suurin kriisi. Ja tässä liikkeessä yritetään korjata virheitä eteenpäin. Varmasti mennään, mutta tuskin tämä vasta historia näyttää, että onko päästy maaliin. Luokitusyrityksiä on yritetty saada Yhdysvalloissa oikeuteen vastaamaan virheistään. Ainakin tähän saakka luokittajat ovat väistäneet vastuunsa vetoamalla siihen, että luokitukset ovat vain mielipiteitä, joita suojaa perustuslain sananvapaus. Kaikkien aikojen suurimmasta luokitusvirheestä vastaa Standard & Poor's. Viime kesänä luokittaja halusi laskea Yhdysvaltain valtion luottoluokitusta. S&P lähetti luokituspäätöksen etukäteen tiedoksi maan valtiovarainministeriölle. Yhdysvaltain luottoluokitusta on siis laskettu ensimmäistä kertaa maan historiassa.
Ministeriö huomasi, että luokittaja oli tehnyt $2 biljoonan laskuvirheen arvioidessaan Yhdysvaltain tulevaa budjettivajetta. Standard & Poor's korjasi laskuvirheensä, mutta ilmoitti lopullisessa päätöksessään luottoluokituksen pudottamisen syyksi ei enää budjettivajetta, vaan Yhdysvaltain poliittisen järjestelmän toimimattomuuden. Sovereign debt is a large asset class that many investors around the world invest in. And our role is to really provide an independent view and a future forward-looking view for the investors as to what the risk levels are for those assets that they invest in. And that's what we are doing today. Monestihan on niin, että valtiot pelkäävät luottoluokituksen laskua, ja tämän vuoksi valtiot harjoittavat tietynlaista talouspolitiikkaa, koska olettavat, että luottoluokituksen lasku vaikuttaisi sitten suoraan valtionlainojen korkotasoon. Ja näin ollen luottoluokittajien tekemät päätökset monesti voivat ohjata valtioiden talouspolitiikkaa ja täten luoda tavallaan demokratian ulkopuolisen rakenteen määräämään valtioiden talouspolitiikan suuntaan. Luokittajat ovat usein suosittaneet teollisuusmaita leikkaamaan julkisia menoja. Tämänhetkinen kriisi on saanut ainakin Standard & Poor'sin kääntämään kelkkansa. Nyt luokittaja nimenomaan varoittaa euromaita noudattamasta liian tiukkaa talouspolitiikkaa. Isosta vallasta huolimatta luokittajia ei ole valvonut kukaan. Finanssikriisin puhkeamisen jälkeen niin Yhdysvalloissa kuin Euroopan unionissakin luokittajille on alettu puuhata viranomaisvalvontaa, mutta uudistusten vaikutusta ei vielä voi arvioida. Luokitusyritysten antamat arviot ovat sijoittajille elintärkeitä. Kaikilla sijoittajilla ei ole mahdollisuutta tutkia kaikkien lainaa hakevien tilannetta, ja sijoittajat ulkoistavat mielellään riskien arviointia luokittajille. Luokiteltavat taas haluavat saada hyvän luokituksen, jotta ne saisivat lainaa mahdollisimman alhaisilla koroilla. Sijoittajille on ensiarvoista, että luokittajat tekevät arvionsa riippumattomasti suhteessa luokiteltavaan. Onko näin, kuuluu MOT-testin 4. kysymys. Kyllä siinä aika selvääkaan on, että kun näitä strukturoituja tuotteita, niin kun ne molemmat siis luottoluokittaja ja toisaalta se tuotteen liikkeeseen laskija yhdessä lähtivät katsomaan sitä, että mikä tämä reittaus on, niin aika varmaa on, että molemmin puolin pöytää ei ollut sellainen vilpitön totuuden rakkaus kysymyksessä, vaan aina inhimillisesti halutaan päästä tiettyyn tavoitteeseen. Tarkoitus oli saada sille paras mahdollinen luottoluokitus. Luokittajat saavat suurimman osan tuloistaan niiltä, joiden kuntoa ne arvioivat. Luokituksen kohteena olevat yritykset ja valtiot maksavat luokitukset. Sijoittajat taas saavat luokitukset ilmaiseksi. No, tämä on tietysti hyvin ilmeistä, että luokitukset ei voi olla silloin kovin riippumattomia, että jos heidän oma elinkeinonsa on riippuvasta siitä, että he saavat näitä pyyntöjä tulla luokittamaan joko näitä itse tahoja tai sitten heidän omia rahoitusinstrumenttejaan, niin on silloin ilmeistä, että tähän liittyy paljon ongelmia. Se ehkä on aiheuttanut paljon kestoa ja Yhdysvalloissa varsinkin oli se, että luottoluokittajilla ja yrityksillä oli suuria intressiristiriitoja. Palkkiota määrättiin sen mukaan, kuinka paljon sai asiakkaita. Ja asiakkaita joskus tuli sen mukaan, minkälaisia luottoluokituksia myönnettiin. Luokitusyritykset eivät siis ole riippumattomia. Ne saavat tulonsa juuri niiltä yrityksiltä ja valtioilta, joiden luottokelpoisuutta niiden pitäisi objektiivisesti ja neutraalisti arvioida. Yhdysvaltain tavoin myös Euroopan unioni on viime aikoina ajautunut törmäyskurssille luottoluokittajien kanssa. Unionin edustajat ovat suuttuneet, kun luokittajat ovat alkaneet tehdä euromaista aiempaa huonompia arvioita. Jopa talouskomissaari Olli Rehn on polttanut hihansa.
ne pelaavat aika pitkälle myöskin amerikkalaisen finanssikapitalismin ehdolla. Ymmärtäen ilman muuta EU-instituutioissa toimivien päätöksentekijöiden närään siinä tilanteessa, jossa muutenkin ongelmat olivat kaatumassa niskaan, niin tuli sitten myöskin tämä luottoluokituslaitosten arvio. Mutta luulen, kun tunteet jäähtyvät, niin kuin tyypillisesti, niin se arvio muodostuu balansoidummaksi. Varmasti joku tekee rahaa sillä, että euron asemaa pyritään horjuttamaan. Joku vipurahasto tekee paljon rahaa taas tällä kertaa. Luottoluokittajia voidaan syyttää monista ongelmista, mutta heitä ei voida syyttää siitä koko Euroopan rahaliiton kohtalaisen järjettömästä rakenteesta. Mä en periaatteessa kommentoi toisten lausuntoja ja Ollilla on oikeus aina omiin näkemyksiin. Olisitteko te valmis sanomaan tämän saman lausunnon itse? No, Olli on lausunut näin. Mä oon itse kertonut, että nämä voi olla hyviä renkejä, mutta huonoja isäntiä. Että pitää ottaa se informaatio, mitä tulee. Viestinvälittäjän ampuminen ei varmaan sitä asiaa muuta, mutta meidän pitää luoda myöskin kyky ja ammattitaito kaikkialla tämä riskiarvio tehdä. Mehän tehdään muiden muassa keskuspankkeissa sitä, koska me ollaan sijoittajia ja sitä joudutaan tekemään joka päivä. Otetaan se informaatio, mitä muualta saadaan, mutta ei olla sen varassa yksin. Euron ja dollarin ja näiden valuuttakursseilla tai koroilla niitä tietoisesti pystyttäisiin horjuttamaan, niin siellä ei nyt vaan kerta kaikkiaan niin kuin ole riittävän isoja toimijoita, jotka pystyisivät sen tekemään. Että kyllä tässä asiassa niin kuin Olli Rehn sortuu nytten näkemään sellaisia salaliittoja, joita nyt sitten ei käsittääkseni kyllä ole. Ei tämä eurokriisi nyt ole kyllä palautettavissa näihin luottoluokittajien epäonnistumiseen, vaan se, minkä takia luottoluokittajilla on niin paljon valtaa euroalueella, liittyy käytännössä siihen, että euroalueen valtiot on luopunut omasta rahapoliittisesta suvereniteetistaan. Sen jälkeen, kun valtiolla ei ole omaa keskuspankkia, ne voi ihan aidosti ajautua maksukyvyttömyyteen. Silloin on ihan perusteltua, ihan aidosti, että näiden valtioiden luottoluokituksia tietysti tilanteessa alennetaan. Palataan vielä MOT:n luokittajatestiin. Tähän mennessä olemme saaneet selville, että luokittajat eivät ole viranomaisia, vaan erittäin kannattavia yrityksiä. Lisäksi luokittajat ovat riippuvaisia luokiteltavista ja toimivat vailla valvontaa. Luokittajilla on paljon valtaa. Ne vaikuttavat siihen, millä korolla yritykset ja valtiot saavat lainaa sijoittajilta. Sijoittajat taas haluavat mahdollisimman tarkkoja luokituksia. Ne voivat menettää rahansa, jos luokittajat hutiloivat. MOT-testin viimeinen kysymys kuuluukin, ovatko luokittajat huolellisia? Mitä kuntien varainhankinnalle tapahtuisi, jos takauskeskus menettäisi parhaan mahdollisen luottoluokituksensa? No, meillä jonkin verran kustannukset kasvaisivat vuositasolla koko kuntakenttä ajatellen, jos se tuolla tipahtaa niin tästä nykyisestä parasta mahdollisesta vaikka pykälän alaspäin, pari pykälää alaspäin, niin se kustannusten lisäys voi olla vuositasolla tuollaista 50 miljoonaa-150 miljoonaa euroa vuodessa. Mutta sen lisäksi niin tämä paras mahdollinen luottoluokitus on sellainen luokka, joka avaa ovia, sellaisia ovia, jotka kestää suljettuna kaikilta muilta. Pankkitoiminta ylikuumeni Yhdysvalloissa muutama vuosi sitten. Pankit ryhtyivät myöntämään asuntolainoja yhä köyhemmille kansalaisille. Sitten Wall Streetin investointipankit tekivät kohtalokkaan keksinnön. Ensin pankit keksivät yhdistää jopa tuhansia asuntolainoja isoon pakettiin. Sitten pankit pilkkoivat tällaisen paketin erilaisiin siivuihin niiden riskin mukaan ja myivät ne eteenpäin sijoittajille.
Siivutetuista asuntolainoista innostuneet luokitusyritykset antoivat kymmenille tuhansille siivuille riskitasosta piittaamatta parhaan mahdollisen arvosanan, eli 3 A:ta. Samaan aikaan vain muutamat valtiot ja yritykset saivat näin hyvän luokituksen. Lähes maksukyvyttömille yhdysvaltalaisille myönnettyjen asuntolainojen varaan kootut sijoituspaketit saatiin näyttämään siltä, kuin ne olisivat olleet maailman turvallisimpia sijoituskohteita. Niissähän niin kuin erilaisia lainoja paketoitiin, sitten viipaloitiin. Ja usein sitten luottoluokituslaitokset osallistuivat tähän viipalointiin, heitä konsultoitiin ja sitten näille viipaleille annettiin erilainen riskiluokitus. Historia osoittaa, että tämä epäonnistui pahasti. Luottoluokittajat olettivat, että asuntojen hinnat eivät koskaan lähde samanaikaisesti laskuun joka puolella Yhdysvaltoja. Sitten kävi juuri niin. Asuntokupla puhkesi ja hinnat alkoivat laskea kaikkialla. Kun virhe paljastui, luokittajat joutuivat tutkimaan sijoituspaketit uudelleen. Suuri osa paketeista sisälsi lainoja, joiden korkoja ja lyhennyksiä lainanottajat eivät pystyneetkään maksamaan. Paketeista tuli arvottomia. Yhdysvaltalaiset ja eurooppalaiset pankit olivat sijoittaneet paketteihin satoja miljardia dollareita. Nyt pankit ajautuivat hetkessä vararikon partaalle. Se on eri vaiheita, mutta kyllähän luottoluokitusyritykset kärsivät pahasti 2007-2008. Monia syyllisiä varmasti kriisin pahenemiseen oli ja kyllä olivat tässä joukossa yksi. We are, however, also well aware of the loss of confidence in credit rating industry, largely driven by the performance of the U.S. residential mortgage-backed securities sector and related collateralized debt obligations. Over the past several years, Moody's has adopted and will continue to adopt a number of measures to regain confidence of our ratings in that sector. Luokitussirkusta kuvaa Yhdysvaltain viranomaisten takavarikoima sähköpostiviesti, jossa luokitusyhtiö Standard & Poor'sin työntekijä kirjoitti: Luottoluokittajat jatkavat yhä suuremman hirviön CDO-johdannaismarkkinoiden luomista. Toivotaan, että olemme kaikki rikkaita ja eläkkeellä sitten, kun tämä korttitalo romahtaa. Toinen työntekijä kirjoitti: Me luokittelemme kaikki sijoitukset. Me annamme luokituksen sijoituksille, vaikka ne olisivat lehmien kokoamia. Kysymyksessä on semmoinen kollektiivinen harha, joka on kaikille rahoituskriisille tyypillistä, että ajetaan metsään samassa vaunussa. Ei siinä luottoluokittajat näiden koko systeemiriskeinä tämmöisissä tapauksissa, jossa todella järjestelmä joutuu kriisiin. Ja niiden ennakointikyky on heikko. Ei niitä ollut ekonomisteissa, ei niitä ollut valtiomiehissä, eikä niitä ollut luottoluokituslaitoksissakaan sellaisia profeettoja, jotka olisivat kyllä selvästi ja konkreettisesti nähneet sen päin seinää ajamisen, joka oli parhaillaan menossa tuossa 2000-luvun myötä. Eikä sitä myöskään media nähnyt. Eikä mediakaan. Hyvin sanottu tämäkin varaus. Luokittaminen on siinä mielessä, se on inhimillistä toimintaa, kun kaikki muu inhimillinen toiminta on. Meillä veturit sortuu, lentokoneet tipahtaa, laivat uppoaa. Niiden emissioon pitäisi tehdä, että siinä mielessä täytyy hyväksyä se, että se on inhimillistä toimintaa. Luokittajat reputtavat MOT-testin 5. kysymyksen. Huolimattomuudellaan luokitusyritykset ovat syventäneet ja kiihdyttäneet maailmanlaajuista finanssikaaosta ja taantumaa. Luottoluokituslaitokset, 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 luottoluokituslaitos, luottoluokituslaitokset, luottoluokituslaitos, luottoluokituslaitokset. Yleisesti ottaen luottoluokittajien toiminta voidaan katsoa niin kuin
aika lailla noudattamaan sitä semmoista yleistä euforiaa, joka talouteen syntyy ajatuksia siitä, että nyt syntynyt rahoitusmarkkinoiden ekspansio on ikään kuin nyt jotenkin reaalitalousperustaista ja tällä kertaa se on erilaista. Se ei ole kupla enää niin kuin aiemmin ja näin poispäin. Mitään toimintaa, joka on inhimillistä toimintaa, ei sitä perimmältään voi tehdä aukottomaksi. Samalla tavalla onhan maailma yritetty kehittää turvallista pankkitoimintaa viimeiset varmaan niin pitkään kuin ihmiskunta historiassaan pankkitoiminta on harjoittanut. Ja kuitenkin me tiedetään, että hyvin säännöllisesti noin 10 vuoden välein iskee kriisi. Ajatellaan sitä tätä nykyistäkin kriisiä, niin täysin selvähän piti olla, että ei länsimäinen valtio voi joutua tilaan, jossa sen maksukykyisyys on kyseenalainen. Nyt ollaan siinä olosuhteessa. Miksi Suomen valtio edelleen nostaa itselleen luokitukset 3 finanssikaauksessa epäonnistuneelta yhdysvaltalaiselta toimijalta? Koska ne ovat ne 3, joita tyypillisesti käytetään. Ja meille on tärkeää osoittaa, että me olemme näiden 3 luotettavimpana pidetyn ja arvostetuimman luottoluokitusarvioissa sitä huippua. Suomelle pienenä maana ulkomaisesta lainanotosta julkisen talouden rahoituksessa poikkeuksellisen riippuvaisena maana, niin meille nämä arviot ovat tärkeitä. Tarkoittaako tämä sitä, että nämä luottoluokitusyritykset voi mokata ihan miten paljon vaan ja niiden asema edelleen pysyy yhtä vahvana? Se jää markkinoiden testattavaksi.